Halo. Siinä oli, nyt laitetaan Puukko Allu, kuuluuko? Ootko hereillä jo? Tässä vähän kattelee. Sanoreita otin. Okei, no se on hyvä, että oot siis Sanoreita. Okei, Henkka, taas sulle. Mä en osallistu tähän haastikseen ollenkaan. Mikä on ollut? Kyllä tämä tässä hyvä olo. Kuuliko sä, soitettiin sun biisiä vai onko sulla tietokonetta edes? Ei oo tietokoneita. Ei oo sanoreita. No hei, Allu, mikä tässä nyt on tilanne, teillä on Seren kanssa nyt jotakin riitaa, niin mistä tämä juontaa tämä homma? Mitä nää kysyt? Niinkö? Kuka siellä etes on? Siis tää Seren, teillä on tää sinkku, joka tulee. Ai, vekeekö? Eikö mä pitänyt holovisanaa? Tuu tänne holoviin. Mä oon täällä Make ja Puoskari ja Sirpa ja Ressu ja Tökö ja muitten tyyppien kanssa täällä takahuoneessa. Otaks sä kantaa nyt tuohon teidän sinkkuun? Teillä on tuo uusi sinkku. No me ostaa se single. Tänä kyselee. Hei, nyt on mun pakko puuttua haastatteluun tähän kulkuun. Et siis tarkoitus on, että me just soitettiin se sinkku radiossa ihan, niin mä haluttais kyllä... Missä radiossa? Radio Free on my nettiradio täällä Helsingin päädyssä, mutta voit kuunnella jos haluat. Onko se Pooki-radio? Radio Pookiko? Joo, se on. Joo. Mut, Teillä on keikka Oulussa. Nelivitosessa keikka 26. päivä. Onko ketä kaikkia tulossa? Sinne tullaan. 26. päivä. Sanoreilla hatsista. Hassista. ei. Mut kerrotko nyt tästä singlestä? Sinä ja Sere. Mistä se johtuu? Miksi olet vihainen Serelle? Se on vienyt leifittyä ja varastaa mun nimeä! Se löi satana luurin korva. Eli tämä on voin ainoastaan oikein holappa lähti. Se ei voida tehdä muuta oikeastaan kuin laittaa biisi soimaan. Pieni